Oot sä se entinen Hanksi? Niin kun mä vaan, joku sanoi, että täällä on joku entinen Hanksi, niin mä heti vaan eturivistä sen, joka luulee olevansa hyvän näköinen, niin se kyllä alkaa vittuille isoimmalle ihmiselle eturivistä. Toisaalta jos sä oot entinen Hanksi, niin et sinä näitä vitsejä ymmärrä, niin se on hyvä. Ei. Oot sä se kaveri? Sä oot ollut se, joo. Mihin se loppui? Ei seissy enää, niin ei saa olla. Siihen se kaikki tietää, että Esko Erikainen on hyvä ja sitten tapahtuu vaan silleen, hei! Paljon sulla on muuten, mikä sun nimi muuten on? Ihan. Tero Moikka. Sä oot Tero Moikka, onko ihan väliviivalla kaikki toi? Jotenkin siinä on ollut, kastaa sinut isän, pojan ja pyhän hengen. Tero Moikka ja siellä kaikki. No, mitä sä nykyään Tero Moikka teet sitten ihan? Minkä alan, mitä sä oot yrittäjä, okei. Mitä? Asennusyritys. Saatana stripparista rattopajaksi, se ei oo pitkä. Onko sulla tyttöystävä vai asiakas vieressä? Mä en tiedä. Kummin tää tehdään. Mä oon ollut kerran muuten Hanksien kanssa samalla keikalla. Oli siis samassa hotellissa 2 tuntia ennen Hanksien keikkaa. Mä olin menossa sinne keikkatilaan ja seison hissillä ja semmonen rouva tulee mun luokse kysyä, että oot sä niitä Hankseja? Ei voinut vastata mitään muuta kuin kyllä. Oliko multa, että aika pitkään oltu näissä hommissa. Kyllä se sullakin vähän jo. Mutta